Hei, olen Janne Ruokolainen ja vedän tätä Sisä-Suomen kalatalouden toimintaryhmää. Puhutaan myöskin kalaliideristä ja tehdään paljon yhteistyötä esimerkiksi kaupallisten kalastajien ja kalankasvattajien ja kalanjalastajien kanssa. No moi, Karoliina Kääpä, kalayhtymä Käävästä. Mikä sellainen kesä on ollut? Vaikka korona edelleen kiusaa, mutta viime kesän verrattuna parempi. Että ihmistä on ollut hyvin liikkeellä, ei ole ollut niin säikkyä porukkaa, että kauppa on käynyt paremmin kuin vuosi sitten esimerkiksi. Mites kalan tulo? Onko kalaa tullut hyvin? Kala on ollut tasaista, että ei helteet vaikuttanut huonolla tavalla meidän kalan pyyntiin, vaikka monella muulla ympäri Suomen saattoi olla hankaluuksia, varsinkin verkkokalastajilla tämä lämpimät veet, niin meillä se ei vaikuttanut vielä huonolla tavalla. Mites kun sä Karoliina oot nyt muistaakseni 7. polvessa kalastaja, niin onko se niin syvällä verissä, että aiot jatkaa ihan vielä tulevaisuudessakin? Kyllä, suunnitelmat on kovat, että paljon on suunnitelmia firman kasvattamiseksi, muun muassa tämän suoramyynnin kasvattamiseksi, niin kyllä. Joo, ja teillähän on tehty tässä mittavia investointejakin, tiloja on kehitetty ja rakennettu uuttakin ja uusia koneita hankittu. Tehän saitte myöskin EU:lta vähän tukea siihen investointiin. Miten tämä vaikutti teidän investointiin, tämä EU-tuki? Se oli tosi suuri apu, että luulenpa, että ilman tukea ei välttämättä näin massiivisesti oltaisi remontoitukaan. Että kyllä siitä iso päätös oli ja se tehtiin ja kannatti. Mutta myös EU-tuen avulla se oli niin kuin mahdollista toteuttaa. No miten se sujuu se tukien hakeminen? Ainahan siinä oma byrokratiansa oli, mutta miten te siitä selvisitte? No meillä oli hyvä, hyvä tiimi kasassa, että saatiin tukea aina kun sitä kysyttiin, kyllä. Joo, tokihan kalatalousryhmä aina pyrkii kalastajia ja muita kalatalouden yrittäjiä auttamaan. Miten sä muuten näet tämän kalatalousryhmän tuen kalataloustoiminnassa, niin onko siitä ollut teille, niin kuin alan toimijoille, paljon hyötyä? On varmasti, että toki me ollaan oltu alalla pitkään, mutta aloitteleville uusille ihmisille, kalastajille, se on niin kuin elintärkeä apu. Kyllä. No, miten sä näet tämän kalastus ammatin, että voiko tätä suositella nuorille ihmisille? No, se on elämäntapa, kyllä. Et sitä ei saa ajatella ammattina melkeinpä, että tunteja ja rahaa, jos laskee, niin ei kannata harkita tätä ammattia. Eli siis jos tykkää tehdä töitä luonnossa ja tykkää kalasta ja kalastamisesta, niin silloin sitä voi suositella, mutta pikavoittojen toivossa ei kannata lähteä. Ei, nimenomaan, että sitä pitää nauttia järven ehdoilla.